Tässä kun rukoiltiin ja tällä tavalla, niin tuli jotenkin mieleen se, että tämmöinen ajatus, että Jumala yllättää monta kertaa. Yllättää. Ja tänne kun tulin, niin siinä tuli, mä ajattelin, että mä olen saanut saattuen, moottoripyörän saattuen tuli 2 Harria komppania ja ajattelin, että nytkö se alkaa täällä. Ja kohta menen siihen. Nimittäin aikoinaan me ihmiset ollaan semmoisia, että me mietitään, että eihän tästä tule mitään ja tämmöistä kaikkea. Ja muistan, elettiin vuotta 1977 ja silloin haastateltiin erästä suomalaista pois nukkunutta kirjailijaa, joka näitä kirjoja sodan ajalta ja näiltä on hyvinkin puhutaan, että hän on kansalliskirjailija tietyllä tavalla. Mutta hän siinä haastattelussa totesi jotenkin näin, että kyllä tämä kristillisen uskon tai kirkon ja tämä aika on ohitse. Pikkuhiljaa se menee sivuun niin kuin merkityksettömäksi. Ja mä ajattelin mielessäni, ihmettelin, että samanaikaisesti oli tämä Niilo Ylivainio tämmöinen, jossa hän oli keskeisesti herätysliikkeellä, joka tempasi tuhansia, ehkä 10 000 ihmisiä mukaansa. Et mä jotenkin ajattelin siinä, että se ei pidä paikkansa. Ja nyt aikoinaan Time-lehti Amerikassa, siinä oli sellainen otsikko, että onko Jumala nyt kuollut. Joskus vuodelta 1966, kun tuli näitä tämmöisiä radikaali juttuja Amerikassa, miksei jossain määrin myös Suomessa. Mutta joitakin vuosia myöhemmin oli siinä Time-lehden kannessa oli toinen kuva siitä, että ei pidäkään paikkansa, että Jumala yllättää. Kävin katsomassa yhden elokuvan ja jos sinulla on mahdollisuus mennä, mä olen harvoin, siitä on kuulkaa vuosia, kun mä oon käynyt katsomassa elokuvaa. Se on Porissa, näkyy ehkä vielä maanantaina, huomenna, maanantai, tiistai, keskiviikko, nimeltään Jeesus Revelation, eli Jeesus vallankumous. Se kertoo siitä herätyksestä, mikä aikoinaan USA:ssa 60-luvun lopulla syntyi tuolla niin sanottujen hippiin, jos te muistatte, pitkät tukat ja erikoinen pukeutuminen, tämmöinen vähän ei-sosiaalinen käytös ja tämmöistä, niitä kommuneita ja muita, missä käytettiin huumausaineita ja kaikkia tämmöisiä vapaata, kaikki oli vapaata siinä olevinaan ja siellä syntyikin herätys niin, että aikanaan laskettiin, että ehkä noin 300 000 tämmöistä hippiä tai tämmöistä nuorta niin oli sen herätyksen parissa ja piirissä. Tämä on valtava. Mä sanon suoraan, että ihmettelen, että se on päässyt levitykseen Suomessa. Se on niin, voisi sanoa, että se on ihan hengellinen elokuva. Se kertoo ihan tästä ja myöskin siinä, että miten sit aikanaan, kun me ihmiset ollaan semmoisia, mitä ollaan, niin saattaa syntyä joidenkin johtavien henkilöiden kesken ristiriitoja ja muita. Siinäkin käydään se läpi, mutta se on erittäin, mä uskallan suositella ihan jos mahdollisuus, niin kannatti katsoa, kyllä mä sen sanon ihan. Ja toinen elokuva, mikä nyt on, niin kuin toinenkin on semmoinen, joka oli Porissa kerran ja ehkä ei enää toista kertaa tule ja multa se jää katsomatta, on nimeltään Golda. Eli se kertoo Golda Meiristä ja siitä vuonna 1973 käydystä Jom Kippur eli suuren sovintopäivän sodasta, joka alkoi just tässä lokakuussa ihan näihin aikoihin. Ja muistan sen hyvin, joka tilanne oli semmoinen, että tälle Israelille oli käydä huonosti. Se oli vähän samaa, mä oon sanonut, että jos Suomessa tänne hyökättäisiin jouluaattona, niin ja kaikki olisi lomillaan muuta, niin kun siellä päästettiin armeija, päästettiin vapaille lomilla ja muuta, ja siellä oli muutamia tuhansia miehiä taisi olla siellä rajoilla, ja sitten nämä naapurit hyökkäsikin tämän kimppuun, ja siinä oli todella paha tilanne. Tämmöinen tuttu Turun juutalaisia, David Hasenson, joka on siellä oppana, niin hän sanoi, että siinä meinasi käydä huonosti, ja hän sanoi, että siinä meni siellä sotilashautausmaalla monta hänenkin tuttua meni 2600 juutalaissotilasta siinä kaatui ja silloin oli tämä Golda Meir oli pääministerinä Israelissa ja hänellä oli se ennen kuin se alkoi tämä suuri sovintopäivä, niin hän ajatteli, että ei saa päästää miehiä lomille, sotilaita lomille tai päinvastoin täytyy kutsua ehkä näitä reserviläisiä myös sinne rajoille.
Mutta siinä oli näitä tämmöisiä neuvonantajia, jotka oli sitä mieltä, että ei tämä uhkaa mikään sota, ja hän kuunteli heitä. Ja niin siinä kävi sitten, että sieltä hyökättiin ja tämmöinen tietty traumaattinen, mikä jäi traumaksi ihan tälle juutalaisväestölle, niin syntyi. Ja Golda Meiristä sanotaan, että hänellä oli tämmöinen vihkonen, jossa oli kirjoitettu näiden 2600 kaatuneen juutalaisen sotilaan nuoria miehiä, varmaan kaikki, suurin osa oli nimet, ja hän kantoi sitä aina mukana. Ja mä uskon, että se oli hänelle semmoinen syyllisyys, mikä hänellä oli. Ja hänelle sitten kävi näin, että siinä kun ruvettiin aina etsitään syyllistä, niin hän katsoi, että se on hänen syytä, että näin kävi, ja hän joutui eroamaan siitä pääministeritehtävästä, ja sitten hän kuoli 4 vuotta myöhemmin. Mutta nyt tuli niinku tämmöinen tiestokirjoittaja, miten mä sain, että olisi ollut näin, että häntä hoiti tämmöinen radiologi, eli tämmöistä syöpäsairaata hoitava henkilö, joka oli messianinen Jeesuksen uskova juutalainen, ja hän olisi siinä tämän kanssa, Goldan kanssa puhunut, ja niin, että tämä olisi rukoillut lopulta, että tämän Messian Jeesuksen elämäänsä. Et mä ajattelin, että siinä varmaan hän on myöskin se syyllisyys ja kaikki oli, ja silloin hän niin kuin sai sen vapautuksen varmaan. Näin mä uskon, että tähän on anteeksiantamus, mitä on ihminen elämässä voinut tehdä tekee. Se on olemassa, ja elokuvan kertoo tästä sodasta ja näin poispäin. Ja kyllä mä suosittelen, että hänhän oli muuten, nyt kun Ukraina on hyvin tämmöinen tapetilla, niin hän syntyi Kiovassa, tämä Golda Meir, ja perhe muutti 5-vuotiaana, kun hän oli 5-vuotias, niin muutti Amerikkaan ja pelastui. Mä oon ajatellut sitäkin, kun toisen maailmansodan aikana sitten siellä kymmeniä tuhansia, ehkä 100 000 Ukrainan juutalaisia tuhottiin siinä holokaustissa, niin ne ihmiset, jotka oli muuttanut Amerikkaan, ne pelastui siinä. Ehkä Golda Meir oli yksi näistä. Että hänellä oli tämmöinen tärkeä tehtävä myöhemmin. Tuossa Harri kysyi, että kuinka kauan sä oot ollut pappina, ja mä sanoin, että yli 44 vuotta. Ja nyt tulee kuulkaa 50 vuotta, kun tässä tuli, kun aloitin näitä niin sanotut papin opiskelut ja muut ja niin päin. Se oli just silloin vuonna 1973 syyskuussa. Ja silloin otettiin kuva näistä 200 aloittelijasta siinä Helsingin tuomiokirkon portaalla. Nuoria ihmisiä, jotka hyvinkin lapsellisen, vähän lapsekkaan näköisiä vielä, pitkätukkaisia muita kaikkea sen ja mukaan. Ja muistan heidät sen kuvan perusteella. Ja nyt kun oli tämmöinen 50-vuotis tapaaminen, en ollut mukana siinä, niin sieltä otettiin, heitä oli noin 50 kappaletta, oli tullut paikalle ja yhteiskuva taas ja lähetettiin. Ja mä katsoin, että ketä nämä on. Ei tuntunut, että 50 vuotta oli mennyt, noin 19-20-vuotiaat olivatkin nyt noin 70, niin mä en tunnistanut edes yhtään ketään. Mä tunnustan, että ketä nämä on. Sitten mä katselin jonkun aikaa ja siis vähitellen näin, ja mä pystyin ehkä noin 40% näistä ihmisistä tietämään, tunnistamaan, ketä he oli. Ja tässä kun aloitit, että kello käy tämmöistä, niin se käy vääjäämättä ja huomaakin, että ne nuoret tämmöiset, joilla ikään kuin oli tulevaisuus edessä, niin se on nyt hyvä tulevaisuus takanapäin tämmöinen, mutta samanaikaisesti ajatelkaa, niin kristittynä kun me elämme, niin meillä ei koskaan mitään voisi ajatella, että tuolla se oli ja voi, vaan meillä on vasta edessäpäin, se päämäärä on edessäpäin. Se tulee, että vaikka siinä moni voi ahdistua tästä, kun tulee ikää ja tulee tämmöistä tukkaa pikkuhiljaa lähtee ja niin poispäin, ja enää se yksi hius, jota miettii, että mihin suuntaan mä sen kampaan, niin parhaat päivät ovat edessäpäin. Se on semmoinen raasi, mutta se on ihan todella totta. Et tästä ajattelin mennä eteenpäin, ja samalla mulla on jäänyt, mä muistan, täällä on sen verran sitä sukupolvea muutamia, jotka muistaa jonkun just se, kun oli se hippiaika ja jolloin alkoi se
se herätys siellä Amerikassa ja se jossain määrin se Suomessakin. Ruotsissa vaikutti kyllä ja Suomessakin jonkun verran. Sanotaan, että nämä Hurstin perhe oli varmaan semmoinen, tämä Veikko Hursti ja nämä pojat oli, että oli se jossain määrin Suomessakin tätä ja onko Tapani Suonto, oliko hän sitten, ehkä hänkin, kyllä hän oli sitä aikaa, oli, jossa se kosketti Suomeakin. Mutta silloin oli näin vuonna 1968 semmoinen, se on kaunis hieno laulu, Muisto vain jää, kun päättyy tämä Muisto vain jää, kaksi tämmöistä pohjalaista veljestä lauloi sen komeasti, niin heillä oli komea ääni. Ja nyt kun miettii heitäkin, niin toinen heistä on jo kuollut paljonkin sitten ja hänellä oli alkoholiongelma tuli ja toinen ajoi Helsingin bussia muuten. Sinistä bussia tämä toinen veli, mä en muista Jouko tai Kosti kumpi heistä oli. Ja mä mietin sitä laulua, että joskus nämä laulun nimet jotenkin ovat semmoisia, että ne voi niinku hengellisesti, että mitä jää jäljelle, kun tämä päättyy tämä elämä. Että minkälainen muisto minusta jää ja tämmöinen ja tämä, että mitä tämä elämä on pitänyt sisällä, koska ne hikit, josta kerron, niin hekin, se yksi sanoi, että hekin etsivät sitä lopulta semmoista tarkoitusta elämään, että vois antaa jotakin, jonkun tarkoituksen löytää ja antaa toiselle ja näin poispäin. Ja tässä kun ajattelee, että elämää taaksepäin, jotenkin se on niin kuin pakattu, semmoinen se 50 vuottakin, kuulkaa, se tuntuu minusta ihan pieneltä ajalta. Se on pikku aikaa, se on jännä. Eteenpäin se on pitkä aika, mutta taaksepäin niin tuntuu niin kuin tuossa ihan, se olisi just ollut tällä tavalla. Kello käy ja mekin varmaan olemme vilkaisseet elämässä monta kertaa. Kuinka monta kertaa muuten päivässä tekee tämmöisen liikkeen? Se on ihan samantekevä, onko tämä mulla 1000 euron Rolex tai muuta, onko tämä 49 euron tämä Fore-kello, niin se on sama aika. Vaikka ulkonäöstä on, niin sama aika eletään ja se kulkee. Ja nyt tässä ajassa me olemme, mutta samalla me mietimme Raamatun kohtaa Jesajan kirjasta vartija, mikä hetki yöstä on. Vartija oli semmoinen, joka oli siellä kaupungin muureilla. Hän tarkkaili, että ei tule vihollista, eikä välttämättä tulipalo eikä mitään muutakaan, että kaikki oli kunnossa. Sitten siinä tuossa sanotaan, että aamu on tullut, mutta vielä on yö. Eli Jumalalla on se aamu, mutta maailmassa vaikuttaa yö. Ja nyt voitaisiin kysyä, että mitä aikaa Jumalan kello näyttää nyt, kun ollaan tässä vuodessa 1973. Se on se kaikkein olennaisinta. Kristittyhän on Jumalan sotilas, niin kuin siellä sanotaan Timoteus-kirjassa, tähän viitataan, se on sotilas, että jolle Jumala sitten Jumalalta käsky käy. Ja siinä onkin se, että älä katsele taaksepäin, mitä siellä on, vaan nyt katse eteenpäin ja lepo ja tästä mennään. Miltä näyttää maailma tänä päivänä? On laskettu, että nyt olisi noin 100 konfliktia, on paljon maanjäristyksiä, on tulvia New York, on ihan siellä polveen saakka vettä tullut, on vaahtoisia päiviä, on vastakkainasettelua, kaikkea tämmöistä. Et mihin tässä oikeastaan mennään, että asiat, ne kypsyvät pikkuhiljaa. Kun mä ajattelen vuotta 1973, niin näkymä oli vähän sama mitä nytkin, mutta se oli vielä tässä on menty vielä eteenpäin ja monet asiat ovat mennyt pahempaan suuntaan. Suurin osa varmaan tästä, mutta Jumala on sama, se täytyy aina muistaa eilen. Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Nyt tässä liitytään näissä lauluissa ja mä mietin tuossa, kun tämä tuli tämä Bachin Air, niin olen kuullut sen, kuulkaa, kymmeniä kertoja, ehkä satoja kertoja, mutta arvatkaa missä mä sen kuullut. Aivan oikein. Hautajaisissa. Joo. Se tulee heti, tulee tässä kun kuulee, niin se ajatukset menee sinne ja tässä niin kuin, mihin tämä maailma on menossa. Moni ajattelee nyt tässä ollaan tämmöisessä ihan lohduttomassa tilanteessa, mutta kristittyhän ei odota mitään maailmanloppua tai tämmöistä, vaan hän odottaa kuninkaan paluuta. Älkäämme siis nukkuko niin kuin muut, vaan valvokaamme ja olkaamme raittiit, eli terveen
arvostelun hengen omavia. Sitähän se tarkoittaa tämä. Nyt voidaan sanoa, että on rauha, mutta eikä hätää mitään, niin kuin siinä Jesaja kirjoittaa, mutta kuitenkin sitten ei monet aavistakaan eikä näe. Tässäkin on tämä, kun me nähdään asioita, niin toinen näkee jotakin ja toinen näkee vielä syvemmälle sen, että mitä tässä oikeastaan on tulossa. Ja niinpä Jesaja sitten vielä sanoo näin, että sillä kaikki te olette valkeuden lapsia ja päivän lapsia. Me emme ole yön emmekä pimeyden lapsia. Ja sen tähden kehoittakaa toisianne ja rakentakaa toinen toistanne niin kuin teettekin. Eli nyt kun me ollaan tässä, minulle tuli semmoinen ajatus tästä, kun mä mietin sitä elokuvaa, minkä näin myöskin, että seurakunta se on yhteisö, jossa vahvistetaan toinen toistamme. Se ei ole semmoinen niin kuin tämä maailman tuolla nähdään, semmoinen kilpailijoiden temmelyskenttä, vaan sitä, että me pidämme huolta toinen toisistamme ja ettei kukaan jäisi matkalle, vaan pääsisi kerran sinne kirkkauden valtakuntaan saakka. Ja niinpä tähän liittyy tähän elämään, kun tämä on tämmöistä, kaikki näyttää muuttuvan, mutta sitten mekin muutumme monella tavalla, mutta sitten mikä on olennaista, että vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, mikä on hyvää ja otollista. Älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan tutkikaa sitten Jumalan kanssa Kristuksessa, että mihin tästä menen ja mitä teen. Mutta tässä on niin kuin semmoinen elämässä on yleensä laitostumisen vaara olemassa. Että semmoinen, että tässä me jotenkin mennään tästä eteenpäin. Ja mulle tulee mieleen, mä olin osana armeijasta, mä olin Kotkan rannikkopatteristossa ja siellä oli kerran sitten oli tämmöinen varuskuntahälytys, eli pillitulvo 5-6 aamua ja sitä oli odotettu, että milloin se tulee ja siinä sitten kaverit ryntäs tykeille, piti äkkiä mennä ja muistan kun ovi kävi ja siellä oli vähäpeli, että hän on niin kuin sen vähän laitostunut, hän vaan totesi, jaha, se on sitten hälytys. Siinä oli kaikkea. Mä ajattelin, että vähän sama, jos sanoin, että niin kuin kristittyneet, jaha, se on sitten herätys, että niin kuin, semmoinen, ettei laitostu, vaan se on iloitsee siitä, mitä nyt tapahtuu ja näin poispäin. Ja tässä sitten me elämme tämmöisessä ajassa ja mä olen oikein miettinyt tämmöistä peltosarkaa. Se on varmaan nämä maatalousasiat, ne on ollut itselle vähän vieraita ja ehkä osalle meistäkin, mutta peltohan on yksi. Joku ajatellaan kuin pelto ja siinä on sitten ollut, pelto on jaettu tämmöisiin sarkoihin ja aikoinaan kun oli näitä tämmöisiä avo-ojia, niin ne rajasivat ne sit ojat ja siinä oli monta sarkaa, mutta yksi pelto. Ja näin mä ajattelen näin, että näin se Jumalan valtakunnankin periaate toimii, että Jumalan pelto se on lopulta yksi, mutta se on sitten pieniin osiin jaettu, jos on seurakuntia, joista sitten itse kullakin oma vastuu, niin kuin tämä Vanvei-seurakunta ja muut sitten. Siinä on oma sarka hoidettavana. Se on toisella isompi, toisella sitten pienempi, mutta siellä ei ole merkitystä, sillä sarat ovat erilaisia ja siinä voi maaperä vaihdella ja joskus voi olla niin, että on pieni sarka, mutta se onkin vaikeampi ja työlämpi kuin isompi sarka. Esimerkiksi ajatellaan lähetystyötä, niin ihmiset, jotka on ollut lähettänä Japanissa, toteavat, että se on hyvin kivikkoinen. Se on hyvin kivikkoinen Japani. Siinä on jotain semmoista että ei tahdo mennä millään sanomaan sydämiin Kristuksesta, kun taas siinä naapurissa joku Etelä-Korea, se on ihan toista. Tämmöinen, että ne vaihtelee ja silloin siinä tarvitaankin sitä uskollisuutta, että joku toinen maa se on niin kuin otollisempi tai kiitollisempi lähetyskohde. Mutta todistusta ja Kristuksesta tarvitaan ja siinähän on kysymys hengen pelastuksesta. Sananlaskun 14.25 sanoo näin, että uskollinen todistaja on hengen pelastaja. Ajattelepa, kun sä oot kristitty, sä oot hengen pelastaja. Jos me ymmärrämme, että jos tuolla pelastaa jonkun hengen, niin siitähän tulee huomioidaan ja arvostetaan ja annetaan mitalia, tämmöistä hengenpelastusmitalia tämmöistä, mutta ajatelkaa kuinka tärkeä se on Jumalalle. Että Jumala on mukana ja on siinä hengenpelastustyössä.
Me ei välttämättä ymmärretäkään tätä, kun moni vähättelee koko seurakuntaa, että ei se ole mitään, niin kuin se on ihan toisarvoista tämmöistä täällä, vaan nämä tuottoja ja mitä kaikki täällä on tässä elämässä on tärkeää, että se on jotakin, mutta ne, jotka saavat olla mukana riippumatta ammatista tai muusta olla mukana siinä Jumalan hengen pelastustyössä, niin siinä tehdään kuitenkin lopulta tärkeintä työtä, koska se ei pääty. Se hengenpelastustyö tähtää ikuisuuteen ja silloin tämä kaikkein arvokkain työ. Ja siinä kun käsittää vielä muistaa, mitä Jumala on tehnyt tämän hyväksi, että ihminen voisi pelastua taivaan valtakuntaan, niin siinä se löydetään. Kun Jeesus itki, 2 kertaa Raamatussa sanotaan, toinen kerta oli se, että hän itki siellä Lasaruksen haudalla, kun Lasarus oli kuollut, ja siinä oli sitten, niin kuin ajatellaan vaikka tuo musiikki, että siellä oli näitä varmaan itkiä naisia ja muita oli mukana ja lohduttajia ja tämmöistä, ja siellä Jeesus näki sen tuskan ja kivun, mikä näillä oli, niin hän itki ja Jeesus itki, siis näin kuin vanhan käännöksen mukaan on sanottu, ja se sana, mikä siinä on niin kuin siinä kreikankielisessä alkuperäisessä tekstissä, niin se kertoo, että Jeesus vuodatti kyyneleitä. Hän vuodatti kyyneleitä, niin kuin virolainen sanoi, että minulle tuli pisarat silmille. Hän sanoi, että minä itkin. Se on pisarat silmiin. Mä joskus tuli tai jossakin kuulin. Jeesus itki. Mutta sitten kun Jeesus tuli tuonne, oli siellä viimeistä kertaa, tuli sitten samaa matkaa, oltiin tulossa sinne Jerusalemiin ja hän oli siellä Öljyvuorella ja näki sen Jerusalemin, niin siinäkin sanotaan, että Jeesus itki, kun hän tajusi sen, näki sen, että siellä niin kuin mentiin ohi sen etsikkoajan, että Jumala oli kutsunut ja monella tavalla tätä kansaa, sitä varten hän oli tullut mutta se kansa ei ottanut aina vastaan. Jeesus itki, ja siinä ei olekaan tämmöinen sana, että Jeesus vuodatti kyyneleitä, vaan siinä on sana, jota voidaan ajatella vaikka pienestä lapsesta. Ja Aapeli Saarisalo on kääntänyt näin, että Jeesus parkui kovalla äänellä. Jeesus parkui, ei hän ollut hiljaa tai tämmöistä kyyneleitä hiljaa vuodattanut, vaan hän parkui kovalla äänellä sitä, että mitä oli edessä tällä kansalla. Edessä. Että tällä tavalla mä ajattelin näin, kun mietitään, mitä Jumala on, kuinka hän on rakastanut meitä ja tämmöistä, niin kuinka arvokkaaksi, tärkeäksi hän on meidät nähnyt ja tämmöisiä, että vaikka sanotaan, että vaikka olisi yksi ihminen tässä maailmassa eläisi, niin joku on sanonut, että siitäkin huolimatta Jumala olisi antanut poikansa, että yksi ihminen olisi pelastunut. Vaikka nyt puhutaan isommasta joukosta ja juutalaiseen tähän kuuluu tämmöisen näkemykseen, että yksi ihminen edustaa koko maailmaa, koko ihmiskuntaa. Että kun sinä hän edustaa koko ihmiskuntaa ja minä. Me monasti ajatellaan sitä, että Jumala näkee niin kuin vain suuria massoja, mutta hän näkee yksityisen ihmisen, joka edustaa sitä koko ihmiskuntaa. Ja tällä tavalla niin kuin meidänkin tulisi nähdä se, niin ikään kuin Jumalan silmin, mitä hän on tehnyt ja miten hän rakastaa. Ja tässä tarvitaan tänä päivänä niitä ihmisiä siellä, jotka ovat sitä satoa kokoamassa niillä Jumalan peltosaroilla. Nyt kun menee tuonne vaikka Nakkilaan, niin siellä on jo, nyt se on kaunis kuva, se on kaunis näkymä, kun kellertävä pelto on ihan huojuu siinä tuulessa. Se on kaunis, se on maailman kaunein näky ja se kun Jeesus sanoi, että katsokaa viljapeltoa, kuinka ne on valinneet vainiksi, se oli Raamatun upeimpia sanoja. Ja nyt on ulkonäinen sato on korjattu, mutta nyt me olemme saaneet sen tehtävän, hengellisen tehtävän, se vastata siitä Kristustodistuksesta. Sitä eivät mitkään koneet, traktorit eikä muut tee, vaan Jumala käyttää siinä sadonkorjussa ihmisiä. Ja tämä on sitä palkitsevaa työtä, kun ne hipitkin miettivät, että mikä olisi, kun antaisi tälle elämälle sen pohjan ja tarkoituksen, niin tässä on se, että saa olla Jumalan työssä mukana riippumatta tehtävästä, ammatista tai näin poispäin. Ja nyt tämä maailma on monella tavalla pimenemässä, mutta tässä on kuitenkin näitä valon säteitä todistavat, ne jotka todistavat Kristuksesta. Ja seurakunnatkin ovat
paikkoja, jossa ne Jumalan valot saavat palaa. Että ei ole niin, että niin kuin moni ajattelee, että kohta seurakunnista ja kirkosta sammutetaan se viimeinenkin lamppu, että ei tarvita, mutta se on kuulkaa päinvastoin. Me emme tiedäkään, mitä tässä on edessä, koska Jumala yllättää. Jumala on yllättänyt. Hän on aikoinaan, kun Pohjanmaalla oli silloin 1800-luvulla niitä häjyjä ja näitä, jotka siellä puukottivat toisiaan ja muuta, niin sinne ei se välttämättä kaikki loppunut, mutta sinne tuli suuri herätys ja Lappi oli kuolemassa alkoholismia ja tämä sinne lestaryys tuli ja siinä alkoi. Näitä on tämmöisiä herätyksiä ollut monta kertaa juuri silloin, kun luullaan, että nyt on kaikki mennyt ohitse, niin Jumala yllättää. Meillä on tämä toivo, siinä on tulevaisuus ja näin poispäin. Ja tässä varmasti, kun me ajatellaan tätä Suomea, ajatellaan tätä meidän tämän päivän tilannetta nuorten maailmassa tai koululaitoksessa, niin se on kyllä aika vaikea tilanne, mutta meillä on kuitenkin se sanoma, joka on voittanut kuoleman, niin kuin aloitettiin, että miten se alkoikaan, että Kristus nousi kuolesta, niin silloin pitäisi kaikkien seurakuntalaisten nousta ylös ja lausua, että totisesti on. Tuli mieleen, että totisesti meillä on se sanoma Kristuksesta, joka on voittanut kuoleman vallan. Eli nyt kun me otettiin tuo sana vartija, mikä hetki on yöstä, niin me olemme ratkaisujen ääressä. Me olemme sellaisten ratkaisevien tilanteiden ääressä ja mitä onkin edessä, kun ajattelee tätä maailmaa, niin se on aina Jumalan kädessä. Siinä kädessä on sinulla ja minulla oma paikkamme ja siinä todella unohtaen se, mikä on takana, niin saa rientää eteenpäin. Ja aikoinaan tämä Veikko Hytti, osa teistä varmaan muistaa, pastorina Keski-Porissa oli niin hän käytti sellaista sanaa, mä en muista keneltä hän oli oppinut, että pääasia on, että pääasia on pääasia. Eli se tarkoitti, että sanoma Kristuksesta, se on se pääasia, eikä mikään maailman pelastaminen, vaan se on pelastettu Kristuksen kautta. Ja tämä on se meidän kristittyjen asia, pääasia, että tämä menee se asia, joka sitten on se iankaikkinen asia. Ja kun Paavalia me ajattelemme, niin hänellä oli tämä pääasia, että Kristusta saarnattaisiin. Ja sitä hän oli vankeudessa, niin, ja siellä sitten hän kuuli monenlaisia, että Jeesuksesta puhutaan ja kukaan mistäkin syystä, niin hän sanoi, mitä silloin väliä, että pääasia on se, että Kristusta saarnataan, joko kateudesta tai sitten totuudessa. Ja hän itse sanoi näin, että sillä elämä on minulle Kristus ja kuolema on voitto. Eli hän näki sen, että se hyvä osa ja tulevaisuus on kaikessa, joka tapauksessa yhteys hänen kanssaan, joka ei koskaan jätä. Se on se olennainen asia. Ja tämä asia, jota me tänä päivänä tarvitsemme. Aika kuluu, kello käy nytkin, kun aloitin, niin se on mennyt jo vilkkaasti eteenpäin. Ja se on kuulkaa ihmeellistä, että kun ikä tulee lisää, niin tuntuu, että aika rientää nopeammin. Mä oon joskus tarkastanut teidän, että kyllä sekunti on edelleen yhtä pitkä kuin ennenkin, mutta siinä on jotenkin sellainen muutos ajatus, kun on takana elettyä elämää, niin se tuntuu, että keskiviikon jälkeen alkaa melkein viikonloppu. Se on jännä asia ja tämä, se on ihan no kyllä sitten tietysti, jos kello edistää, niin se voi sitten olla sekunti lyhyempi, mutta aika on kuitenkin sama. Ja nyt tässä tilanteessa niin me saamme olla liikkeellä ja se aika, se ei kulu sillä tavalla meidän tappioksi, vaan se aika on meidän puolellamme, niin kuin joskus sellainen vanha laulu tai tämmöinen kertoi. Meidän on suotu Kristuksen tähden, ei ainoastaan uskoa häneen, vaan myöskin kärsiä hänen tähtensä, Paavali kirjoittaa siinä Filippiläiskirjeessä. Eli me olemme siinä samassa taistelussa mukana, mitä Paavali taisteli evankeliumin uskon puolesta. Ja Herran pyhä ehtoollinen, jossa me tänään saamme olla mukana, se on semmoinen niin kuin matkaeväs, jossa Jumala itse tahtoo vahvistaa taistelijoita, että älä luovuta, vaan häneltä saa kaiken sen, kun tarvitsee. Siinäkin hän yllättää monta kertaa ihan yksityisen ihmisen.
Et me emme tiedä, mitä tässä on edessäpäin, mitä kaikkea, mutta se on yksi varma, että Jumala ei jätä eikä hylkää. Se on ihan kun mä ajattelen omaa elämääni, kuulkaa, niin olen yllättynyt monta kertaa miettinyt, että siinä on mennyt semmoisia aikoja, jotenkin ollut penseä ja muut mielessä ja tämmöistä niin kuin ajatuksia, mutta Jumala on ollut uskollinen, pitänyt huolta ja kyllähän pitää meistä. Joku on sanonut, Matti Vuolanne aikoinaan sanoi, että kun tämä pappi täällä oli Porissa, että kun Jumala on tästäkin kansasta pitänyt niin paljon huolta, niin eihän sitä jätä, koska sitä työllään kesken. Ja siihen mekin saamme ihan luottaa tässä. Tässä on hyvät päivät edessäpäin. Ja jotenkin mä ajattelen siinä, kun oli sellainen kirkko johon siinä elokuvassa näitä entisiä hippejä tuli, niin siinä oli ensin pienehkö joukko, mutta sitten oli lopulta se oli ihan täynnä. Ja tämmöinen niin jotenkin sellainen kuva, että katsellaan eteenpäin ja ollaan avoimia. Se on, ehkä siinä oli se, että siinä oli se vanhempi pastori, varmaan hänkin oli varmaan väsynyt monella tavalla, mutta hänellä oli se hyvä puoli, että hän oli avoin siinä sitten, kun nämä nuoria tuli ja antoi sen kirkkonsa, että kirkon niin kutsui heidät mukaan ja siitä sitten se pääsi lähtemään eteenpäin. Odotetaan Jumalalta ihan Jumala voi paljon ja Jumala myöskin yllättää. Ja mä muistan, sain jonkun lauseen silloin joskus 73-74 semmoisen, että en muista, mutta se varmaan liittyy johonkin tähän, että Jumala yllättää ja pidetään siitä kiinni. Amen.